erikoiselle junamatkalle. Joo. Santeri! Tere, kato tänne. Vanhaa tunnelmaa, kun kiskat korkkaa. Joo. Ei Tomi, ei, kun äiti ottaa tällä nyt. Ei. Oikein Santeri jännittävä ilmi. Ei nyt typitellä. Kato tuolla kaikki. Oliko se täytyisä moottori? Ei, joku dieselistä. Joo. Oliko tuossa joku kuplan moottori? Joo, siinä on 1300 kupla. Alkuperäisesti siinä on ollut 1200 kuplan teollisuusmoottori, Volkkarin teollisuusmoottori, mutta ei saatu enää tuohon semmoista. Saatiin tuonne 1300 kuplan moottori. Joo. Meillä on niitä kaksi ja toiseen me saatiin vielä semmonen teollisuusmoottori, mutta tuohon sitten saatiin nyt vaan 300. Joo. Mikä moottori tässä? Tässä on tuo Traterin 4-syliinderin diesel. Joo. Mitenköhän me nyt vaikka Barcelonaan? Niin, kato tuonne samaan kohtaan, kato siellä ottaa Anne. Sitten voidaan vilkuttaa täältä. Nyt mä ei sanonutkaan tuu. Siinä tarvitsisi vaan täältäkin aivan ajaa täälläkin on. Joo, sen takia tässä onkin niinku sillä tavalla, että eihän sitä voi näin selin ajaa sitten, jos ennen kuin linjalla ajettiin. Joo. Silloin oli niinku kasvun menosuutta. Joo. Kyllä täällä on ainakin lämpö. Joo, tämä on aika lämpöinen. On joo. Niin, katsotaanpas kyllä kun tulee tänne päivälle pyytää.